No niin, morjes. Tosiaan tänä vuonna olisi tarkoitus tässä talven aikana niin tehdä Kainusta pilkkivideota. Muutama kerran tuli käytyä pilkillä viime talvena ja muuten sanotaan, että olisiko 11-12 vuotta väliä, ettei ollenkaan pilkkinyt. Ja etelässä sitä ei tarvinnut tehdäkään. Mutta kyllähän täällä Kainuussa niin pitkä talvi, että pakko se on alkaa tekemään. Ja tosiaan nyt aloitetaan kaikki täällä järvien tutkiminen ihan nollasta. Niin kaikki kamat käytännössä hommattu nyt uutta ja sitten aletaan ihan nollista sitä tekemään, niin pääsette heti mukaan katsomaan, että millä lailla epäonnistutaan oikeasti, että ei aleta tekemään mitään semmoista, että nostellaan vaan niitä isoja kaloja aina. Että tosiaan live tulee rakennettua mukaan ja iso ahki on ja osa tulee olemaan ihan jikillä pilkkimistä, sitten morrilla, sitten ismetetouhut otetaan siihen mukaan ja muutama teltta hommattu ja tosiaan isot ahkiot ja pakulla kun liikkuu, niin pystyy sit sitä tavaraa vähän enemmän rajaamaan mukana. Mut lähdetään katselemaan vähän millaisia tavaroita on hommattu ja sit kasataan tavarat ja sitten aletaan siirtyä kohti sitä oikeaa pilkkimistä ja tosiaan aika paljon tämän Ristijärvi Hyrysalmi akseli nyt pyöritään tää talvi ja järviinhän tää riittää vaikka kuinka paljon. Et Hyrysalmi 242 järveä ja Ristijärvistä 16, niin onpa tossa mistä lähtee sitä etsimään ainakin, että tosiaan on ne pääasialliset järvet. Ja ei siinä. Nyt olisi tarkoitus sille, että tekin saatte vaikuttaa vähän mitä tehdään, että kommentoikaa ja otetaan tää YouTube nyt tähän mukaan ja tosiaan yritetään vähän saada, jos saisi muillekin sit vinkkiä, että millä lailla lähdetään ihan nollista rakentaa pilkkitouhuja. Tuntuu, että pilkkitouhut on aina sitä niin, että katsellaan sieltä näytöstä isot kalat otetaan ja mestat on valmiina. Mä tiedän, että tulee kylmiä päiviä, epäonnistumisia, mitä ei tule saamaan ja koitetaan sitäkin puolta tuoda rehellisesti esiin. Ja laitteesta sitten katsotaan, me ollaan osteltu vähän kaiken näköistä. Kohta vähän esittelen niitä, niin sitten meillä on kaikki kun ostettui tavaroita, mitä ei ole mistään saatu, jotain tietenkin alennuksia saadaan monestakin paikkaa ja kaikki on kuitenkin tällä hetkellä vielä ihan rahalla, ettei tosiaan sillä, että sponssina mitään, niin ei tarvi oikein mihinkään suuntaan kumarrella. Se on semmoinen, rehellisesti koitetaan tuottaa tätä materiaalia mitä on ja tosiaan vaikuttakaa, laittakaa kommenttikenttää mitä haluatte ja ottakaa seurantaa ennen kaikkea tää tili ja siitä se lähtee tää talvikausi. No niin, katsotaan nyt tuossa harrastehuoneeseen kaikki pilkkitarvikkeet tuossa otettu. Tää viime talveen osti tää isomman ahki, tää nyt pohjamuovit vielä laittanut kun pari ressua vasta kokeilin tätä ja siellä on jotain kesäkamoja on ja sit tosiaan siellä olisi pilkkionkia ja jotain olisi yksi pussillinen siimoja ynnä muita ja siinä olisi Asseri pilkkireppu, sen nostin tommonen pöntöllä, kalapöntöllä ja sitten tosiaan ismetevehkeitä 8 täyttä settiä keloinensa olisi siinä ja sitten tosiaan kettukankalta vipat ehdottomasti ja kaikki mitä siihen tarvii rikit ynnä muut olisi siinä ja sitten olisi toi Strike Masterin 40-volttinen kone olisi siinä. 10-tuumainen terä siihen. Muutama akku myös, lisäakku siihen. Sitten olisi Planon laatikossa, siinä on nyt 12-tuumainen, mutta siellä saa on pari ramia, niin saa 12 se tai 9 tai 16 se ja vaikka tabletin mukaan. Ja sitten tosiaan siinä on vielä toi kesätelinekin näyttää oleva että tuossa on toi talviteline Moss Productionin Artulta teline, niin se pitää se vaihtaa siihen vielä. Ja sitten on tosiaan viime talvelta muutama joku pilkki mitä mä ostin. Mut sitten on tosiaan, mä ostin 4 näitä Asseri tämmösiä kelapilkkejä, en tiedä mitä nää on, mutta nää on semmosia millä mä tuun pilkkimään. Kaikki tasuri- ja jikihommat ja sitten siihen on erilaisia vapoja, osti 4 erilaista vapanina mikä on omaan käteen sopiva, niin katsellaan niitä kun pääsee kasailemaan. Niin. Sitten tosiaan tuohon pulkkaan vielä jotain
vapaat telineitä. Nekin on Artulta Mass Productionilta tullut. Ja joo, sitten on tosiaan, täällä on vielä kesäkamoja jotain, mitä oli mukana. Ja niin joo, tommosen käsikairankin osti. Sitten tosiaan pari telttaa osti, pitäisi käydä hakemaan ne. Joku XXL kokoisen ja sitten toinen on semmonen ihan pieni teltta. Niin. Eiköhän näillä ja sitten katsotaan, että millä lailla täällä Kainuussa aletaan pilkkimään. Pitää alkaa näitä kamoja kasaan, niin jatketaan kohta taas, kun saadaan yksi osio aina nippuun, niin esitellään vähän mitä täällä on. No niin, morjes. Katsotaan vähän ismettesettejä, niin kasaillaan tästä vielä yksi setti. Meillä on tossa on jo 7 settiä on tullut kasattu, että Kettukankaalta tosiaan tavarat otiin. Ja tässä on tosiaan jääplukki on tässä. Ekana se siitä ja sitten tämähän on idiotin helppo homma, ettei tämä mitään muuta, että sitten melkein näkee, että jotain paino pitäisi saada. Tässä on niin pieni reikä taas. No. Paino siitä ja sitten otetaan vielä peruke. Valmis se riki, että nämä tulee tosi helposti, kun tuot Kettukankaat, kun kaikki otti ja perukkeet ja ne on ottanut kesäkalastukseen kanssa, niin tietää, että tulee hyvää tavaraa. Tähän vaan joku perussolmu. Niin. No. Tänään laitettiin siimat kaikkiin vapoihin ja sulle kalastusvalmiina tämäkin välineistö. No sit katsotaan. Elikkä tämmönen se on valmiina sitten, eli jääpluki ja sit paino ja riki siinä, niin siihen vaan syöttikala. Katsotaan vielä, tuot tuli noin pipat ja noin, niin katsotaan yhdellä vovalla vielä, millä lailla ne tulee. Mulle tuli 8 näitä, eli vippo, teline. En ole ikin jäällä vielä kokeillut näitä. Nämä näytti ainakin helppoa. Tuossa on vielä noita kellojakin, mutta tämähän on helppo toiminta periaatteeltansa. Sen ainakin mitä itse ymmärsin. Ei muuta kuin tuohon laitetaan noin ja sitten otetaan tuolta. Siimat väärät tulettit. Noin ja sit jos meillä olisi avanto tossa noin, niin muutama lenkki siihen noin ja viriteltäisiin tohon se. Noin ja sit meillä olisi siellä ja sitten se on helppo kun kala ottaa, niin me voitaisiin noita kelloja noita laitella tohon noin. Tuohon jos haluais, niin tää on ihan viritelty sitten vaan näin. Kelloja tosiaan hypputsia vähän jäi vielä, koukkuja ja painoja jäi varallekin muutama setti. Katsotaan sitten vielä. Saataisko, miten ne tuohon kulkee. Otin tuolta paitsilta samalla kun otin nää kelat ja vavat otin sieltä, niin muutama pussi, katsotaan. Meneekö ne tänne? Ei ole vielä sitäkään kokeiltu. 1. 2. 3. 4 ja kyllä saattaa tehdä. Menisikö siihen 5? Joo. 5 varmaan menee just tähän näin. Ja jos toiseen laittaa 3 ja pipat ja noin, niin siinähän se onkin
setit valmiina. Vippuja ja telineitä vielä, sit loputkin mitä tarvii. Katsotaan meneekö vähän lyhyemmät nää 3 vapaa. Kuvittelin ainakin, että nää vois tehdä tällä kätevästi. Totuus voisi tulla eri. Sinne ja sinne. No. Siitä. Nämä voivat jälki jotenkin. Laitetaan just siihen. No ne menee ihan tarpeeksi. Tosiaan saa sitten kuljetettua. Ahki on nää sit vielä lisäksi silloin kun Ismete lähtee kalastaa. Niin siinähän se Ismete-homma lähdetään sitten jäälle kattelemaan mitä se touhuu. Et enää ei tarvitse kun syöttikalat löytää ja sehän se vaikeeta sit onkin. Siitä sitten toisella kertaa. Tässä oli Ismete-kamojen kasaus ja ihmettelyt. Hyvä. No niin, nyt on sitten pulkkakin pakattu valmiiksi. Siellä olisi nyt on 40 litiumia ja sinne menee 100. Se on kokeiltu tuolla laatikossa tosiaan. Ja sitten on vähän kameralle on siinä niin telinettä ja muutama teline saa sitten puhelimet tai mitä haluaa. Ja latausjohot ja kaikki on tuossa laatikossa. Ja sitten tosiaan tuolla teltta on siellä ja sitten toi 10 tuommoinen Strike Master olisi siinä ja sitten on toinen planon laatikko. Planon laatikko, missä on sitten vähän välineistöä ja sen päällä on vielä tommonen muuta vapalaatikoksi. Vielä keksinyt, katsotaan miten noi tuossa asettuu ja siellä on tuo sama setti kuin kesällä, missä on vähän puukkoa, työkalua, pihtiä ja niin poispäin. Ja sittenhän siellä ei enää olekaan muuta kuin pilkki jakkara kautta pönttö, niin tällä setillä pitäisi lähteä. Seuraavaksi lähdetäänkin jo jäälle kokeilemaan sitten, että miten tämä setti toimii. Ja ei muuta kuin ottakaa tämä tiliseurantaa, niin tehdään näitä videoita lisää ja ihmetellään, mitä se pilkkiminen on, että kuinka vaikeaa ja kaikkea se voi Kainuussa olla. Että koko ajan tulee vaan negatiivista, että tosi vaikeaa, että ei onnistu millään tuo pilkkiminen ja kaikkea Kainuusta. Ei mitään, otetaan haaste vastaan ja katsotaan löydetäänkö kalaa ja laitetaan niitä videoita myös siitä, kun todellakaan ei saada kalaa ja ollaan tuolla oikeasti kylmässä ja sitten lunta varmaan kohta tulee kunnolla, niin ei ainakaan helpota. Mennään näille. Muistakaa ottaa tiliseurantaa.